Ne on siellä tosi ahtaassa paikassa, siellä on 3 armeijaa ympäröi tätä israelilaisten porukkaa ja Josafatti on siis Juudan kuningas, eli elää niin jakautuneen valtakunnan aikaa, että jos haluatte jotenkin aikajanalle sitä, niin siellä mennään. Ja tulee tällainen mahdoton tilanne, että kolme eri armeijaa piirittää niitä ja israelilaiset on aivan kauhuissaan, että mitä tehdään. Ja Josafatti rupeaa paastoamaan ja rukoilemaan ja sitten se saa Herralta sanan, että laitetaan ylistysbändi sinne sotilaiden eteen keulille ja ruvetaan laulamaan ja soittamaan. Ja näin tapahtuu. Ja tämän ylistyksen seurauksena nämä kaikki 3 piirittävää armeijaa tuhoaa toinen toisensa. Eli israelilaiset siellä jonamaan menemään ja laulaa ja ympärillä miestä kaatuu. Eli he saavat voiton tämän rukouksen ja ylistyksen ansiosta. Jumala auttaa heitä. Ja nyt tässä on jakeessa 19 mainitaan, että nämä, jotka siellä kaikkein koviten pidettää ja laulaa, on Kehatin ja Korahin sukuun kuuluvia leeviläisiä. Nämä on siis sellaista porukkaa, jotka on saaneet tehtäväksi olla leeviläisiä ylistyslaulajia. Ja he johtaa niin kuin tätä porukkaa ylistykseen. Ja sitten toinen sukuhaara tätä samaa sukua on niitä, jotka on näitä ylimmäisiä pappia sitten Aaronin suvusta. Eli tällaisesta porukasta on kysymys. Ja Raamatussa on siis tosi monta näiden korahilaisten kirjoittamaa rukousta ja ylistystä ja psalmien kirjasta niitä löytyy. Ja mä puhun yhdestä näistä nyt tänään, eli psalmi 46. Jumalan turvamme. Ja mä luen sen äänen, se ei ole niin pitkä. 12 jaettua vai? Jumala on turvamme ja rinnamme, auttajamme hädän hetkellä. Sen tähden emme pelkää, vaikka maa järkkyy, vaikka vuoret vaipuvat merten syvyyksiin. Meret pauhaavat ja kuohuvat, vuoret vapisevat Jumalan suuruuden edessä. Virta ja kaikki sen haarat ilahduttavat Jumalan kaupunkia, korkeimman pyhiä asuinsijoja. Jumala on kaupunkinsa keskellä, kaupunki ei järky. Hän auttaa sitä, kun aamu valkenee. Kansojen meri kuohuu, valtakunnat horjuvat, maa järkkyy hänen äänestään. Herra Sebaot on kanssamme, Jaakobin Jumala on tuollamme. Tulkaa ja katsokaa Herran tekoja, hänen voimansa herättää pelkoa kaikkialla. Koko maailmasta hän hävittää sodat. Hän särkee jousen ja laikkeja tehdään, hän tuhoaa kivet tulessa. Lakatkaa te huolehtimasta. Tietäkää, että minä olen Jumala. Kaikkia kansoja mahtavampi, korkein koko maailmasta. Herra Sebaot on kanssamme, Jaakobin Jumala on turvamme. Nyt tämä psalmi jae 11 on monesti sellaisena vähän niin kuin mukimietä lauseena, että be still and know that I am God. Ja siitä on tehty sisustustauluja ja sisustustyymää ja mukia, että kun selaatte kristillisiä verkkokauppoja ja sen jälkeen Facebookia, niin varmaan pomppii niille sitten nämä kaikki kamppeet. Mutta se on vähän väärä käyttö tälle jakeelle. Koska alun perin kun tämä on kirjoitettu, niin ei ole ajateltu, että joku juo kappia ja nostaa jalat pöydälle ja sytyttää vähän tuoksuputtilöitä palamaan ja ollaan ihan rauhallisesti ja kivasti. Tämä on kirjoitettu sellaisessa tilanteessa, jossa on ollut tällainen 3 armeijan piiritystilanne, kun kaikki sellainen, mitä olet ennen tietänyt ja tuntenut, niin murenee ja katoaa ympäriltä. Kun vuoret sortuu murennoiksi ja meren aallot hyökyy sun ylitte, eikä mitään tehtäisi. Niin siihen tilanteeseen kirjoitettu nämä sanat, että luottakaa Herraan. Alkukielellä tuossa jakeessa 11 on sana rahaf, ja se tarkoittaa sitä tilannetta, että kun soturi on valmiina taisteluun miekka kädessä ja sitten tulee komento, että tiputa se, niin se on rahaf. Ja tästä samasta
tuo Josafatti puhuu siinä äskeisessä aikakirjojen luvussa jakeessa 17. Hebrean kielessä niin Josafatin sanat on tarkalleen samat, jotka Mooses sanoi israelilaisille, kun ne oli Kaislanmeren rannalla. Ja edessä oli meri ja takana oli Faaraon sotajoukko. Käännöksissä ei oikeastaan tätä samankaltaisuutta huomaa mitenkään. Mutta jos me osattaisiin lukea se hebreaksi, niin olisi täsmälleen samat sanat. Ottakaa paikkanne ja katselkaa Herran antamaa pelastusta. Tai minkä pelastuksen Herra meille antaa. Mitä tuo rauha voisi sitten tarkoittaa meidän elämässä? Luottamusta siihen, että on olemassa Jumala, jonka kädessä on kaikki ja jolla on kaikki valta silloinkin, kun kaikki, mihin olet ennen turvannut, murenee ympäriltä. Vuoret hajoaa meren syvyyksiin. Tai jos sun elämään lyö liian suurina pauhaavat hyökkäysaallot. Silloinkin, kun sua piirittää 3